Hurrikaani TV:n haastattelussa Olli Aitola. Perjantai-ilta ja ensimmäinen liigapeli edessä. Mitkä fiilikset? No totta kai hyvät fiilikset. Että tätä on pitkään odotettu ja nuorena unelmoitu tästä, että päästään ne Synergia-areenalle pelaamaan JYPin paidassa. Että vaan tää hieno hetki. Tänään julkistettiin 2+1-vuotinen sopimus JYPin kanssa. Miltä tuntuu, että se on totta, että liigasopimus on nyt taskussa? No siis onhan se uskomattoman hienolta sekin, että kuitenkin tässä on pitkään painettu hommia ja ei sitä oikein ikinä silleen tavallaan uskonut, että tästä nyt periaatteessa voisi ammatti tulla, että nyt tässä onneksi siitäkin nyt ainakin 2 vuotta pääsee nauttimaan, että pitkä tie kuljettu ja hitaasti on kehitetty, mutta iso kiitos Akatemialle, että asiasta tässä ollaan. Tänään vastassa HIFK, minkälaista peliä odotat? No varmasti kovaa, että HIFK on tunnetusti kovaa pelaava joukkue, että varmasti laajat ryskyy tänään. Että joo, ei muuta kuin tsemppiä illan peliin ja onnea. Kiitos.